Terveiset mun joukkuetovereille, Special Henry, Podi ja Myltsi ja Sirva. Onko vittu? Mistä sä haluaisit lähteä liikenteeseen? No, niistä kysymyksistä. Ei, onko sulla jotain, mitä sä haluat sanoa? Ei oo. Onko varma? Joo. Taitaa olla varmaan hyvä ryhti. On helppo puhumaan. Me muutettiin Suomeen joskus silloin, kun mä olin 3-vuotias. Mä kävin päiväkodit ja eskarit, koulut, kaikki Suomessa. Asuttiin Askistossa joskus, oltiin niinku ainoa tummaperheessä ja se oli kyllä todella pieni koulu, joku 200 henkilöä. Yläasteella oli vähän isompi koulu, 1000 opiskelijaa. Kahvi. Mitä sä veikkaat, miten muut kuvailis sua? Mä en tiedä, mutta musta tuntuu, että mä oon hauska kaveri. Vähän tuntuu. Mä en tiedä nauraks jengi mun vitselle, mutta sä voisit auttaa mua tässä kysymyksessä, että onko mä sun mielestä hauska? Niinku, mä en tiedä. Eikö sitä mun reaktio riitä? Mun mielestä sä oot aika hauska. No, sit mä oon hauska. Toivotaan niin. Kasiluokalla sain friendiltä niinku tän pelin. Se ehdotti, mä sanoin ei. Sitten mä näin mun isobrodi pelasi läppidellä sitä. Mä sanoin okei. Mä aloin testailla. Mä vihasin tätä peliä. Mä pelasin LOLin jonkun hetken. Mutta sit mun kaikki friendit lopetti LOLin, meni CS ja mä sanoin no okei, why not? Meni messiin ja alussa oli todella vaikea pelaa. Iso senssi ja tällaista. Läppäri, lagas. Sitten kun saa sen ekan niinku headshotin, one tapin, niinku sprayin, sitten oli sellainen heti sellainen okei. Niinku wow. Tälleen. Tuo on hyvä fiilis, kun se oli niin vaikeaa alussa. Pari kertaa lintsasin kouluun, että pääsis himaa pelaa. Tai et jäin himaa pelaa. Sitten tajusin, niinku, että okei, tää on legit ihan, niinku, tässä on niin paljon monta eri juttua, eri anglejä. Halusi oppia lisää ja sit siitä se lähti. Halusi olla parempi kuin muut. Sitten kun lähdin pelaa, jotka ei pelannut frendeen kanssa. Sitten meni pelaa niinku Suomi-servoja ja tällaista. Sitten suomen kieli oli vielä pahempi, mikä nyt on, tai paljon huonompi silloin. Niin ei oikein päässyt porukan mukaan, kun se oli vähän nihkeä, rasistinen niinku mesta. Ja kun se oli perseestä, että mä olin silloin todella nuori, niin mä puhuin kisabroidille, lohdutti perus. Sitten pääsin siihen mun eka jengiin, M1G, sieltä sit muura lähti. Mä olin todella alokas silloin ja peli kerrallaan pelasin ja eteenpäin pääsin. Kyllä, mikä on semmoinen asia, mitä sä niinku tykkäät niinku tehdä? Mikä tulee ensimmäisenä mieleen? Okei. Joo. Toivotaan leikkaa. Joo, ensiakatemia alussa oli kyllä vaikeita, uusi rooleja, vaikeammat vihut, uudet posit. Sitten niinku, jännitti ihan vitusti. Peli ei kuljenut yhtään. Sitten aina kun peli ei kuljenut, kaivoin itselleni isomman kuopan, haukun itteeni. No esim. Ulo auttoi mua todella paljon siihen, kun tuli sanoa, että pakko pelaa intuitiolla, ei pidä miettiä siihen kun pelaa. Niin se on auttanut todella paljon. Sitten mä aloin miettiä, että niinku, okei, intuitio. Mä vedän niinku perus, alan nyt riehusservulla ja tälleen. Sitten se on toiminut. Vaikka tietenkin pitää vähentää joissain kohdissa, niin englanniset sanoo, mutta kyllä se on niinku auttanut, että niinku pitää olla oma itsensä servulla myös ja ulkona servusta. Off-päivärutiini. Ei ole oikein mitään off-päivärutiinia, kun demaria ennen on fresh. Demaria ja aimbotsi. Jotain mitä haluaisin välttää aina offin aikana on raskas ruoka, niin kuin ennen offia. Tietenkin jos meillä on ollut ampeleja tuossa vähän aikaa, niin ja mä oon jotain vettä. Tai jos on ollut paasto, niin en ole vetänyt mitään, mutta joku vesi on fresh ennen pelejä. Jos on iltapäiväpeli, niin joku light ruoka ennen sitä. Jos on hauskaa, niin sit pystyy pelaamaan. Se on legit. Jos on hauskaa, niin pystyy pelaamaan. Se on tuonut mulle niinku, varsinkin kun lähtee näihin jengeihin ja kaikkeen, niin oppii oikeasti todella paljon asioita, mitä ei niinku, mä en tiedä mistä mä olisin oppinut nämä asiat. Kaikki nämä tiimihenkiä ja tällainen. Et kaikki nämä pienet jutut, niinku, mitkä saa kavereiden konferenssin ylös ja oman konferenssin ylös, on niinku, se on avannut vähän mun silmiä, että on tajunnut näitä pieniä asioita myös. Mitä harrastuksia mulla on CS ulkopuolella olisi niinku kuntosali, se on ihan jees, se on kivaa. Rakastan sitä. Ja muutenkin vaan, ei oikein mitään muuta, pelaan vaan CS. Team Talkit, mitä on jäänyt mieleen, no se oli se one-on-one sunkaa, se on se aina ei pidä miettiä joukkojen parasta, pitää miettiä myös itsensä parasta. Siitä eteenpäin alkanut vähän miettiä itteensä, sitten peli on myös mennyt siitä eteenpäin. Mun kehityskohta pelaajana ois. Miten antaa palautetta esimerkiksi tietyille pelaajille? Pitää siinä kehittää paljon enemmän. Ei pidä pelkää antaa palautetta toiselle pelaajille. Vahvuuspelaajana olisi varmaan hyvän ilmapiirin tuominen, joka on myös mun heikkous. Joskus ei vaan lähe, ei ole energiaa, joskus on liikaa energiaa. Pitää löytää vaan keskikohta ja eikä sit kun se löydy, niin peli näyttää paljon paremmalta. Mikä saa Jussi syttyä? Varmaan one-tapit on ihan jees. On jees. Okay. Mistä Jussi tilttaa? Kun omat tekee tyhmiä pelauksia, tai kun Jussi tekee tyhmiä pelauksia, tai kun Jussi osaa shotteja, tai kun Jussilla on huono energia ja että hän tietää, että hän let down the team, niin silloin Jussi on todella surullinen. Huomaatko sä aina, kun sä rupeat niin sanotusti tilttaa siellä servuilla? Kyllä mä sen itse huomaan.
valitettavasti se on vaikea suppressaa. Ja ennen peliä jo skidisti tietää jo, että minkälainen fiilis siitä pelistä tulee olla. Ja joskus ei voi vaikuttaa asiaan, joskus voi vaikuttaa, mut it is what it is. Miksi musta tuntuu, että mä haluan lopettaa tämän haastattelun? Tää on ollut todella pitkä, mä en jaksa enää vastaa kysymyksiin. Mä haluan vittu. Onko rating tärkeä mulle pelaajalla? No riippuu. Stats rating ei niin paljon. Mappi rating näkee prosentit, kun paljon voittaa karttoja. Pelaajaratingilla oli ennen tärkeää, sitten Snappi sanoi tärkeän lauseen, että jos te voitatte pelin, niin kaikille hyvät statsit. Ja loppujen lopuksi voitto on tärkeä. Jotain mitä mä haluaisin puhua mun joukkuetavereista. Kaikkien pitäisi hymyillä enemmän, varsinkin Georgia. Ja nauttia elämästä. Jengille maksetaan, että ne pelaavat videopeliä, niin nauttikaa. Toivottavasti CS suhteen. Varmaan voittaa majorit. Tällä hetkellä mun elämän 3 prioriteetti on pelata CS, nauttia ja nauttia. Ei mulla ole lempiruokaa. Ruoka mikä ruoka. Podi on trolli, pelikaveri. Niinku hauskalla tavalla trolli. Todella hauska äijä. Ihan hyvä pelaa Monsteria. Mun mielestä on niinku jengin hauskin. Eli joskus se on vaan liian hauska. En on muuttunut todella paljon. Se on oikeesti on niinku mun mielestä muuttunut eniten tässä jengissä. Se on leikit todella positiivinen, riehuu. En tiedä mistä se on tullut, mutta se vois keep it up. Ja muutenkin mukava kaveri. Minkälainen joukkuetaveri Sirva on? Tuntuu se pisimpää tässä jengissä. Se on muuttunut todella paljon. Tekee paljon duunia, IGL. Ja muutenkin aina positiivinen. Ja ihan freesi jätkä. Voi kertoa mitä vastaan kaverina, ei kerro eteenpäin. Nyt se on todella pitkä kaveri, todella pitkä. Tykkää katsoa animea, pitkä. Joskus hauska, harvoin, joskus. Mut mä tykkään myllystä eniten tässä jengissä. Mä oon ainakin tavannut kaveria sellaista. Niinku tavalla omituinen ja hyvällä tavalla omituinen. Niinku, mä tykkään myllystä. Hello, tässä Joseph Juice ja Adam. Pelaan ensiaikaisemmista rifle-roolia ja tykkään pelata CS.